Ja tervetuloa mun huoneeseen. Tässä on aika paljon peiliä. Sitten täällä on mun ikkuna. Näkyy järvellä. Sitten tässä on mun tämmönen kultainen reppu. Ja sitten on viherkasvi. Sitten tässä on mun hymytyttöpatsas. Tällainen kynttilät-juttu. Sitten tässä on mun semmonen hajustekynttilä. Sitten täällä on mun korurasia ja musta valmainen kuva. Sitten pari uudempaa kuvaa ja mun tommonen kuparinen kello. Ja sitten tässä on mulla tämmönen Kimalle sydän reppukoristeena. Ja sit on samanlainen kuin Amandella, mutta vaan mustana tämmönen pallo. Ja sitten tässä on mun sänky. Ja matto. Ja siinä taisikin olla mun huone. Ja kiitti kun katsotte videon. Ja moikka!